Moikka ja tervetuloa Pihkaperän tielle Ylöjärven Antaverkkaan. Meillä on täällä juuri valmistumassa oleva ihana omakotitalo. Täällä on 4 makuuhuonetta, tosi makea saunaosasto. Ja mikä parasta, ollaan Antaverkanlammin rannalla, josta on veneyhteys Näsijärveen. Oma veneen saa siis tuotua kävelymatkan päähän tuohon omaan rantaan. Vaikka ollaan täällä maaseudun rauhassa, niin vajaassa 10 minuutissa ajaa loppuvuodesta valmistuvalle uudelle Ylöjärven Prismalle. Eli ollaan lähellä palveluita. Eli tervetuloa tutustumaan tähän aivan ihanaan perhekotiin.